Rockissa. Tää on meidän toka kerta täällä ja viimeksi oltiin Rantsussa, mutta tää on vähintään yhtä siisti paikka. Ja mä muistan, kun me viimeksi oltiin, niin Heini oli pikkasen naama turvannut, kun se oli tullut viisauden hammasleikkauksesta. Ja nyt se on turvannut muuten vaan, ehkä alkoholin seurauksena. Seuraavaksi vedetään akvaario. Seuraavaksi akvaariolevyltä biisi nimeltään Suunta on vain ylöspäin. Eli huomisaamun kappaleen.